Kaapo. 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 On kaapo. Kaapo. On kaapo. Hei. Olen kaapo. Jaa. Kaapo ja neekerit. Ei odota. Mitä saatana? Odota minua, isä. Minä tulen perässä. Kappas kukka. Kukka. Tu saat kyllä Kaapo homo. Sä oot homo enää mitä mä oon ikin nähnyt. Älä viitti. Hei, arvo mitä? Mä löysin kukaan. Voi vittu Kaapo, saa kyllä aineeksi yllättää. Aineeksi yllättää, saatana Kaapo. Vittu homo. Kela siitä. Sä oot kyllä semmonen homo, että pitäisikö Enkä ole. Pitäisikö adoptoida saatana homo? Eikä minä kyllä tiedä mitä minä teen. Katso, tässä on selvä traktori. Haista vittu Kaapo. Kyllä tämä on traktori. Jaa. Kyllä. Tässä mahtaa olla iso traktori. Minulla on tämmönen lelutraktori. Prö. Minä leikin täällä. Kyllä tämä on hauska lelu. Minä tykkään. Voi vittu Kaapo. Katso äiti, tässä on traktori. Menes nyt vittu Kaapo, kun mulla on vittu ruoka laittamassa tässä. Mennään sitten ulos saatana homot. Mihin kävellä? Tuossa on iso vitun betonitekori. Katso, kun ne rakentaa taloa. Minusta tulee isona rakennusmies. Minusta tulee rakennusmies. Mennäänkö jo? Ei mennä. Tässä on tämmöinen hieno talo tehdään rakennetaan. Katso äiti. Siellä oli neekeri. Katso äiti. Niin saatana. Lennä saatana homo. Kalju. Sulla on Kaapo syöpä. Sulla on syöpä. Aivo kasva. Pim pom. Hei, naapuri. Onko Liisa kotona? Voisimme tuoda vähän piirakkaa Liisalle. Kiitos. Onko Liisa täällä? Leikitään. Liisa, Lassi, kappas. Mä oon tämmönen hiekkaneekkeri, saatana. Ei minä vittu neekeri. Mä vedän hiekkaa perseeseen joka kerta, kun mä kävelen lenkillä tuolla puistossa, perkele. Sinulla onkin 2 pyörää. Mikä tuo oli? Se oli mun kaksoisolentu, Ei, Janne. Ei voi olla. Mitä tapahtuu? Se on Janne. Olen varmasti psykoosissa. Jonne. Mitä tapahtuu? Jee! Oli hauskaa. Jee! Mitäs tuo? Keinutaan, saatana. Eikä keinuta, se on vaarallista. Sinulla on psykoosi. En ole niin varmasti. Jee!